taas tulee oikein mansikka. Joo! Olis vaan se nyt kyöpölä mansikka kuin joku purapuku. Varoitte, ei sua joku purase. Ei jossain sukelluspukussa pääse näin saappaissa, niin mä vielä otin näin. Tää on kasvanut ihan jättiläiseksi tää meidän lapsi. Niin, sehän se on ihan niin semmosen aikuisen, sit oikein koiran näköinen. No, se on ilmakas. Ai jaha. Joo.
ja sekin taitaa olla aika seniori kanssa. Tämä on ollut aina.